Moi. Moi. Ai, sulla onkin tässä vielä joku työjuttu kesken. Mun pitää valitettavasti lähteä kotiin nyt, mutta nähdään huomenna. Moikka. Oh, joo, moi. Okei. Okay. Moikka. Mihin sä oot? Kysyä. Se asiakkaanlehti-ilmoksen vedos, niin onko se missä se deadline oli, mitä eilen? Se on mulla tuolla jo työn alla, että ei pitäis... Joo, okei. Okay. No se nyt pitäis sit heti tehdä ne viimeiset muutokset siihen, että saadaan noin. Niin mitä? No niin, mikä se putkipirehden tilanne oli? Missä sun vaatteet on? Kyllä aikainen lintu Madonna. Teidän aikatyötä tapaa vaan teko. Voisiko joku vaan auttaa mua?